Pääsemme viimein aloittamaan tämän itse esityksen ja otsikosta näkyy aihe, eli katsotaan täältä, että miten Azurea ollaan hyödynnetty tämmöisen työasemasovelluksen kanssa integroidessa. Ja itse olen Teklalla hommissa ohjelmistoarkkitehtina ja juuri Azure-taitojen vuoksi sinne tuossa viime vuoden puolella meninkin. Ja aiheena olisi nyt esitellä nopeasti tämä projekti, että mistä tässä oli kyse. Katsotaan vähän minkälaisia haasteita siinä oli kuvioissa ja sitten minkälaisiin ratkaisuihin ja siinä ohessa sitten myös mitä vinkkejä voi siinä antaa matkan varrella. Tekla itsessään tekee tämmöisiä DIM-ohjelmistoja, että liittyy kovasti rakennuksiin ja niiden suunnitteluun ja näin edespäin. Eli monia kuuluisia maamerkkejä on tehty osin tai kokonaan sitten näitä apuna käyttäen, että varmaan monia tuttuja sieltä sitten löytyy. Mutta itse projekti, eli tämä esitys pohjautuu tämmöiseen ihan oikean elämän projektiin, eli tämä ei ole vielä valmis eikä tuotannossa ja ei välttämättä koskaan olekaan, eli nämä nyt vaan pitää sanoa tämmöisestä syistä, että ei vielä tiedä tulevaisuutta. No, tässä on ensinnäkin tämmöinen hyvin korkean tason kuvaus tästä ongelmasta, eli meillä on yksi tai useampi client-sovellus, eli jokin suunnitteluohjelma esimerkiksi. Ja siellä meillä on sitten tämmöinen 3D-malli, jota me halutaan sitten pilven kautta jakaa sitten eri osapuolien kesken. Eli tässä on hyvin karkealla tasolla tämä liiketoimintatarve. Ja siellä on sitten paljon kaikkea metadataa ja sen semmoista, mitä pitää varastoida. Ja katsotaan kohta vähän tarkemmin. Eli tärkeimmässä roolissa tietty meillä on tiedostoja, eli ihan chippejä tai jotain muita. Meitä ei oikeastaan itsemme kiinnosta, mitä siellä välitetään, eli se ei kuulu tähän meidän roolin. Sitten liittyy kaikkea metadataa, eli mikä on se tiedoston alkuperäinen nimi ja käyttöoikeuksia ja sen semmoista, mitä me tallennetaan sitten tietokantaan. Ja binäärit sitten menevät sinne Azuren Blob Storageen. Ja siellä kulissien takana meillä on tämmöinen oma sovelluspalvelin, jossa pyörii sitten tämmöisiä koodeita, nyt nimitään vain applicationeiksi. Ja client-sovellus sitten ottaa rajapinnan läpi yhteyden tänne palveluun, joka sitten gateway muuttaa tämän alustan ymmärtämään viestimuotoon. Ja siinä välissä on sitten jokin tiedonsiirtokanava, esimerkiksi VCF. Ja täältä sitten lähtee jokin pyyntö, eli se voi olla yksi- tai kaksisuuntainen viesti, joka sitten lähetetään sieltä kanavan pitkin sinne sovellukselle, ja se tulee sitten takaisin. Eli tämän klienttisovelluksen ei tarvitse tietää yhtään mitään sieltä taustalla olevasta infrastruktuurista tai siitä, että siellä on Windows Azure tai mitään, eli se on täysin läpinäkyvää tästä client-rajapinnasta clientille päin. Ja sieltä se viesti sitten menee sinne takaisin. Eli tuo systeemi sitten pitää huolen siitä, että se viesti reitittyy sinne oikealle sovellukselle, joka sitten osaa käsitellä sen viestin. Ja siellä on sitten kaikenlaista sisäistä logiikkaa, että pitääkö viesti ohjata jollekin toiselle palvelulle tai palvelimelle tai niin edespäin. Sitten myös omaa debukkausta helpottaaksemme sitä voi hostata konsolisovelluksella tai Windows-servisellä ja tietenkin siellä Azuren worker-rooleissa, mutta kuka ei nyt siellä Azuressa haluu debukkailla jotain vähän väliä, koska deploymentti kestää monta minuuttia. Viesti on sitten ihan mikä vaan VCF-serialisoituva .NET-luokka, joka sitten lähetetään sieltä viestikanavaa pitkin sinne perille. Eli simppeli esimerkki on esimerkiksi sähköpostiviesti, joka sitten halutaan ohjata sähköpostisovellukselle, joka sitten lähettää sen eteenpäin. Mutta kaikki tämmöinen liiketoiminnallinen data ja muu sitten kuljetetaan näillä perusviesteillä. Ja sovellus on sitten jokin mikä vain looginen
kokonaisuus, joka huolehtii vaikka autentikoinnista tai juuri siitä sähköpostin lähettämisestä ja näin edespäin. Nämä sitten ladataan dynaamisesti MEFin avulla. Eli se, miten Azuressa sitä voi hyödyntää, eli MEFian on semmoinen .NETin palvelu, jolla me voidaan ladata näitä kirjastoja sieltä kansioista tai mistä vaan dynaamisesti sinne sovellukseen lennossa, mutta Azuressa meillä ei ole perustiedostojärjestelmä, eli aina kun palvelu bootataan tai resetoidaan, niin se image voidaan nollata siellä, eli me ei voida luottaa, että siellä Azuren tiedostojärjestelmä se pysyy mikään. Niin tässä ratkaisussa sitten laitetaan Blobstoragein kaikki nämä DLL, ja kun palvelu käynnistyy, se hakee ne sieltä, kopioi ne sinne Azuren Local Storageen, joka on semmoinen temppikansio, ja sitten sieltä normaalisti MEFin directory-katalogilla voidaan importoida sitten tämä toiminnallisuus, eli voidaan lennossa lisätä sitten uusia ominaisuuksia sinne palveluun sitä mukaan, kun tarpeet lisääntyvät. Sitten hyvin tärkeässä roolissa on tuo gateway, joka on siellä klienttiprosessissa pyörivä DLL, joka vain sitten ottaa vastaan nämä viestit ja ohjaa ne sitten eteenpäin. Eli sitten tässä meidän skaalautumisjärjestelmässä tai ratkaisussa on sitten tällä aika oleellinen rooli, mutta palataan siihen sitten myöhemmin. Tässä on sitten vähän vielä kuvattu, että tuolla client-rajapinnassa näkyy tämmöisiä aika geneerisiä pyyntöjä, että hae kansiot tai tiedostot ja niin edelleen, ja sitten se muuntaa sen gatewayn ja viestijärjestelmän ymmärtämään muotoon. Eli periaatteessa client-rajapinnasta eteenpäin voidaan vaikka koko arkkitehtuuri vaihtaa tarvittaessa, tai luoda rinnakkaisia klientteja, jotka sitten juttelevat eri palvelun kanssa. Eli tämä on hyvin oleellista siinä mielessä, koska klientin tarpeet vaihtelevat ja palvelu muuttuu ja voi olla muitakin klientteja, joihin kaikkiin tarvitaan sitten oma rajapinta ja yhteensopivuus, eli kaikki samat haasteet kuin missä vaan integraatiossa, mitä tarjotaan ulospäin. Kanavalla tarkoitetaan sitten mitä vaan tämmöistä ymmärrettävää viestikanavaa, eli loogisella tasolla puhutaan vain viestin välitysprotokollasta, mutta käytännössä me ollaan nyt hyödynnetty VCF:ää ja servicebussia, mutta mikään ei estä vaihtamasta toteutusta johonkin muuhun. No, mitäs sitten haasteita tämmöisestä tulee? Eli meillä on laaja asiakaskunta, jos laajennetaan vielä tukea muille tuotteille. Meillä voi olla mahdollisesti tuhansia tai satoja tuhansia samanaikaisia käyttäjiä. Nyt on tietenkin yksi kysymys, että mikä on samanaikainen käyttäjä, eli onko ne aktiivisesti järjestelmää pommittavia käyttäjiä vai ovatko ne vain rekisteröityneitä käyttäjiä ja niin edespäin. Eli se on vielä hyvin vaikea ennustaa, että minkälaisia kuormia siellä tulee, mutta koska Azure on elastinen pilvipalvelu, niin me voidaan sitten varautua joko pieniin käyttäjämääriin tai suuriin käyttäjämääriin, eli ihan tilanteen mukaan. Sitten melkein suuremmat haasteet omasta mielestä tulee sitten näistä kaikista elinkaareista, että varsinkin sitten kun tulee näitä uusia versioita, joissa on uusia piirteitä, niin mitä me sitten päivitetään palvelua ilman, että me rikotaan klientteja ja päinvastoin, eli taas näitä integraatiohaasteita. Sitten jos meillä on riippuvaisuuksia muihin palveluihin, eli integraatioita, niin ne ovat aina riski olla se heikoin lenkki. Eli meillä ei ole itsellä hallussa se, että miten hyvin nämä muut palvelut pyörii. Jos meillä on kriittinen riippuvuus toiseen palveluun ja se kaatuu, niin sehän on hyvä varautua ainakin jollain tasolla. Ja nopeus ja muu ei välttämättä skaaloudu siinä mukaan. No, jos me nyt lähdetään tätä skaalautuvuusongelmia purkamaan, niin siellä nyt on nämä viestien käsittelyt, eli nämä kaikki metadata-viestit, joilla kysytään oikeuksia ja tallennetaan niitä tiedostojen tietoja ja niin edespäin. Sitten tietokannat siinä mukana pitää skaalautua, että eivät ne jää pullonkauliksi. Sitten suuret tietomäärät viittaa niihin, että jos meillä on
tarjota voittajan siellä tietoa, niin se pitää pystyä katkeamattomasti lisäämään. Sitten nämä integraatioiden ongelmat. Jos nyt niitä aikaisempia elementtejä laittaa tänne Azureen termeihin, niin nämä näyttävät suunnilleen täältä, eli täällä pilven ulkopuolella meillä on nämä työasemaklientit, jotka sitten sen gatewayn avulla juttelevat sinne worker-roleille, jotka pyörittävät niitä message-servereita. Ja siellä voi olla myös web-rooleja, jossa on jotain käyttöliittymäelementtejä, mutta niillä on aika pieni rooli tässä vaiheessa. Sitten kaikki binäärit ovat siellä Azure Storageissa. Eli tuo nuoli tarkoittaa sitä, että tuo klientti lähettää suoraan sen datan sinne Azure Storageen, eli me ei turhaa lähetetä sitä ensin sinne Azureen ja sitten kopioida sitä Azure Storageen, koska se olisi vain turhaa kanavan kuormitusta. Eli me sitten gatewaysta otetaan yhteys sinne Storageen ja striimataan se binääri sitten sinne tai sieltä. No, siinä vaiheessa kun lähdin sitten itse miettimään näitä vaihtoehtoja, niin siellä oli sitten useampia ratkaisuja. Eli sillä oli juuri tullut muun muassa nyt tämä servisivuisin Procreate Messaging -tuki tuossa viime syksynä. Ja sehän toi muun muassa nämä jonot ja Publish Subscriber-mallit ja kaikki tämmöiset normaalit patternit, mitä vaikka MSMQ-ajoista on pystynyt tekemään. Samoin SQL Azure Federation -tuki tuli silloin ja harkitsen, että sitäkin ehkä voisi hyödyntää. Ja sitten globaalilla kuva olisi ajatuksena, että siinä olisi ollut yksi iso palvelu, joka sitten hajautetaan ja federoidaan sitten ympäriinsä. No, siinä oli sitten omat hyvät ja huonot puolensa. Eli ensinnäkin nämä federaatiot ovat aika uusi homma ja itsellä ei ole niistä vielä kokemusta. Ja kun lähti penkomaan käytännön läheisesti, niin sieltä löytyy sitten semmoisia erityisesti elinkaaren kannalta hankalia asioita. Eli skemamuutokset ovat hankalia, jos meidän pitää esimerkiksi taulu levittää 100 eri tietokannan suhteen. Ja sitten se federaatioavain sitten määrittelee sen, että ne pitää olla sitten siihen tauluun liittyviä toisia tauluja. Eli jos meillä on 2 tietokannassa olevaa tauluja, jotka eivät ole mitenkään toisensa liittyviä, eli meillä on vaikka tilaukset ja varastosaldotiedot, jotka eivät välttämättä ole mitenkään toisensa sidonnaisia, niin meidän pitäisi tehdä 2 eri federaatioita rinnakkain. Eli kaikissa esimerkkeissä, mitä nyt löytyy tuolta MSDNS sun muusta, niin siellä aina kerrotaan näitä yhden taulun hajauttamisia, mutta jos on vähän monimutkaisempi tietokantamalli, niin tämä ei sitten olekaan ihan yhtä hyvä ratkaisu. Eli ehkä tämä on enemmänkin sopisi semmoiseen Twitterin ja muiden kaltaisiin, jossa on aika simppeli se datamalli, mutta tarvitaan sitten mahdollisesti 1000 eri tietokantoja. Tällä hajautetaan sitten sitä, että saadaan ne vastaajat mahdollisimman nopeasti, mutta tässä meidän tarpeessa ehkä vähän ylimitoitettu palvelu ja myös sitten ne ylläpitohaasteet. Eli sitten vähän punnitsin ja päätin, että tämä ei ehkä ole meille hyvä ratkaisu. Samoihin aikoihin törmäsin sitten ServiceBusin toiseen piirteeseen, eli tuommoiseen Relay Load Balancingiin. Eli tämä käyttää sitä vanhaa ServiceBusin NetTCP Relay Bindingia, joka mahdollistaa nyt sen, että me voidaan laittaa monta kuuntelemaan samaa porttia. Eli ennen kuin viime syksynä tuli tämä päivitys, niin aina tuli virheilmoitus, että kyseinen portti on jo varattu. Mutta tällä tavalla me voidaan sitten skaalata useita kuuntelijoita samaan porttiin ja sitten ServiceBus arvoo meille, että kuka näistä sen saa. Eli tässä on havainnollistettu, miten se on tehty. Eli meillä on tuolla useampi service host kuuntelemassa sitä samaa osoitetta ja client luo sen yhteyden. Tässä vaiheessa ServiceBus sitten jollain random algoritmilla päättää, että mikä näistä klienteista sen tai serviceista sen klientin yhteyden sitten saa. Ja mulla on tuosta nyt maailman tylsin ja yksinkertaisin demo, jos täällä vaan nyt yhteydet pelittäisi.
No, siinä nyt olisi näytetty käytännössä tuo sama. Mä nyt ruven sen Velanin kanssa tässä taistelemaan. Vaan jatketaan vaan tässä, kun aikaa meni muutenkin jonkin verran. Mutta käytännössä se demo olisi vain luonut useamman service-instanssin ja näyttänyt, että miten se sitten valitsee sieltä randomisti, kun klientista lähetetään dataa, ja se oli vain se esimerkki. Mutta muuten tämä käyttö on ihan sama kuin minkä vaan VCF-palvelun rakentaminen, eli luodaan ne bindingit ja kontraktit sinne normaalisti ja käynnistetään se serviceus. Siinä ei ole siinä mielessä mitään uutta tässä ServiceBusin käytössä. No, se nyt kuitenkin rajoittaa vähän sitä skaalautuvuutta, eli 25 kuuntelevaa instanssia riittää nyt varmaan joihinkin tuhansiin tai kymmeniin tuhansiin samanaikaisiin käyttäjiin, mutta sitten todennäköisesti tietokannat tulevat jossain vaiheessa vastaan, jos meillä on siellä vain yksi instanssi kuuntelemassa. Eli ennen kuin me ehditään niitä partitioimaan ja muuten hajauttamaan siellä palvelin päässä, niin sitten ennen me tehtiin tämmöinen looginen kokonaisuus nimeltä Zone, ja näitä olisi sitten tarkoitus lisätä tarvittaessa, eli tehdään vaikka Eurooppaan yksi zone, joka kestää sitten sen Euroopan liikenteen johonkin rajaan asti, ja sitten luodaan uusia sitä mukaan, kun skaalautuusraja tulee vastaan. Ja samoin sitten eri puolilla maailmaa luo omat zoneensa. Ja silloin ne vastaajat myös pienenee, koska se data on käyttäjää lähempänä. Sitten jokaista zonea valvoo yksi management server, eli tämmöinen keskuspalvelin, joka huolehtii sitten siitä autentikoinnista ja ohjaa käyttäjät sitten sinne omiin zoneisiinsa, eli tyypillisesti maantieteellisesti lähimpään tai muuten niille assosioituun zoneen. Ja tätä kokonaisuutta sitten kutsutaan Realmiksi, eli yksi management server ja monta zonea sitten huolehtii siitä yhdestä kokonaisuudesta. Ja näitä me voidaan sitten luoda tarvittaessa tuotantoon ja testiin ja kehitystarpeisiin. Ja tässä sitten kokonaiskuva siitä arkkitehtuurista näillä kaikilla elementeillä. Eli on se client-sovellus, joka on yhteydessä yhteen Realmiin kerrallaan, ja sieltä kirjautumisen yhteydessä se ohjataan sitten oikeaan zoneen, mistä se saa sitten ne omat datansa, mitä on lisäämässä tai hakemassa ja näin edespäin. Ja jos katsoo sieltä Azuren Management, Service Management ohjelmasta, niin siellä nyt nähdään, että meillä on siellä ne yksi zone, jossa on pari instanssia ja siihen liittyvät web-sivut ja niiden instanssit ja sitten tämä keskuspalvelimen instanssit. Eli hyvä, että näkee konkreettisesti, että miten se mäppäytyy sitten näihin omiin termeihin. Mutta tässä tuli sitten monia muitakin etuja, ettei pelkästään tämä skaalautuvuus, vaan kun meillä tulee sitten näitä klienttiyhteensopivuusongelmia, eli aletaan kehittämään versiota 2 esimerkiksi, niin sitten me voidaan luoda sille ihan kokonaan oma zone, jossa on kokonaan omat tietokannat ja liiketoimintalogiikat ja niin edespäin, ja ohjata kaikki uudet klientit, jotka tukevat niitä piirteitä sitten sinne, ja vastaavasti vanhat klientit sitten käyttävät niitä vanhempia niin pitkään, kun ne ovat tuettuja. Tai jos tulee jokin isompi tärkeä asiakas, joka haluaa oman eristetyn datan, jolle ei ole mitään yhteyttä muiden datoihin, niin he voivat sitten pyytää oman zonen, jossa on sitten kokonaan oma hallinta. Ja tällä tavalla voidaan myös sitten erotella nämä tuotanto- ja testi- ja kehitysympäristöt, mitkä sitten isommassa ympäristössä olisi vähän haasteellisempia. No, tietokannasta ei nyt hirveästi sanottava, eli SQL Azurea siellä käytetään ja niitä on sitten siellä muutama, että yhden tietokannan mallilla toistaiseksi edetään. Tuolla toisella luennossa mainittiin tästä Transient Fault Hunting Frameworkista, eli kun meillä tulee se SQL Azuren throttlaus-kuvioihin, niin se saattaa katkoa niitä yhteyksiä. Tässä on sitten esimerkki, että mitä voidaan sitten Entity Frameworkin kautta esimerkiksi hakea dataa, ja jos tulee tämmöinen hetkellinen katkos, eli liikaa on pommitettu tietokantaa, niin tämä sitten
automaattisesti yrittää, eli tässä tapauksessa 10 sekunnin välein ja 100 millisekunnin, siis 10 kertaa ja 100 millisekunnin välein. Eli sitten heti tulee jotain virheilmoitusta sinne klienttiin tai palvelimelle, kun hetkellinen häiriö estää sen käytön. Tässä oli vain epämukavaa se, että kun Nugetista haki tämän viittauksen referenssin tähän, niin sitten siitä tuli heti 8 DLLn riippuvuus sinne tietokantakirjastolle. Eli käytännössä käytän vain täältä näitä paria luokkaa, mitä tässä tulee mukana, mutta silti aika vahva riippuvaisuus sitten syntyi tänne Microsoftin omiin kirjastoihin. Mutta muuten se on toiminut ihan hyvin. No, mainitsinkin jo tuosta versioinnista, eli nämä Sonet todella ratkaisee sitten tämän ongelman, eli se ensimmäinen versio on aina se helpoin, mutta sitten kun lähdetään tekemään niitä seuraavia vaatimuksia, että me haluttaisiin nyt prosessiin tämmöinen muutos tai tietokantaan tämmöiset taulut ja näin edespäin, ja jos sitä lähtee siihen nykyiseen palveluun rakentamaan, niin ennen pitkään sinne tulee kaikenlaisia haarautumisia ja useiden rinnakkaisten versioiden tukemista ja testaushaasteet moninkertaistuu, kun pitää samaa palvelua kaikkia klientteja vastaan tukea. Ja jos niitä klientteja on vaikka 5 eri valmistajalta ja ne valmistuu eri tahtiin, niin sitten siinä voi kuvitella, että miltä se koodi ja testausprosessit sun muut näyttää. Ja tässä sitten vähän ajatuksia siitä, että mitä näitä voisi hommata, että jos on pieni päivitys, jonka ei pitäisi vaikuttaa mitenkään klienttiin, niin sitä voi testata omalla testitsonella vastaavalla klientilla ja katsoa, että päivitys menee läpi, eli joku palvelinpään muutos, vaikka tietokantaa, mikä ei näy sinne työasemalle asti. Sitten jos tulee vähän isompi muutos, eli muutetaan kannan skemaa tai prosessijärjestystä tai mitä vaan, niin sitten jo kannattaa luoda kokonaan uusi zone, jossa on omat tietokantansa tai mitä sitten käyttääkin. Ja sitten tulee näitä kysymyksiä, että kuinka pitkään pidetään vanhaa siellä uusien rinnalla, koska siitä tulee kustannuksia pyörittää niitä palveluita. Ja samoin migraatiotestejä voi sitten tehdä turvallisesti vanhoista zoneista uusiin. Ja tässä oli vielä vähän vertailtu, eli toinen vaihtoehto oli lähteä tekemään yksi massiivinen systeemi tai sitten pilkkaassa tämmöisiin pienempiin osioihin. Eli siellä meillä voi olla 2 versiota ja vanhempia versioita. Sitten jos meillä on vielä testi- ja kehitysympäristöt, niin meillä onkin yhtäkkiä aika monta eri versiota, koska käytännössä pitäisi aina olla kahdennettu sitten se tuotantoversiota vastaava ympäristö, että voi tehdä niitä todellisia testejä. Mutta tällä tavalla, kun tehtiin yhden ison sijaan monta pientä, niin on sitten helpompi hallita näitä kokonaiskuvia ongelmia. No, integroinneissa meillä ei nyt tosiaan ollut hirveän monta eri ulkoista riippuvuutta, mutta silti jokainen pitää miettiä tarkkaan. Eli käytännössä meillä oli 2, eli yksi on autentikointi, jossa me käytetään omia extranet-tunnuksia, mutta siihen meillä on käytössä yksi web service -rajapinta, jota kautta se sitten tehdään. Eli jotta ei sitten heti muutaman sadan tai 10 samaaikaisen käyttäjän kohdalla mennä tukkoon, niin sitten me välimuistetaan näitä kirjautumistietoja sitten sinne omaan rajapintaan, että voidaan nämä perusmuunnokset sitten tehdä, vaikka se oma toinen webservice siellä kaatuiskin. Sitten sähköposti. Voisi tietenkin käyttää firman omaa SMTP jonkin relayn avulla, mutta sekään ei sitten välttämättä skaalaudu, jos lähetetään 1000 tai 10 000 viestejä päivässä. Eli oli sitten turvallisempaa ottaa toinen pilvipalvelu käyttöön, kuten vaikka tuo SendGrid, josta sitten voi sen tehdä. Eli pointti tässä oli se, että kun on niitä integrointeja, niin pitää varmistaa, että nekin sitten skaalautuu sen muun järjestelmän mukana tai voi sitten käydä VR tai jotain vastaavaa, kun ei olla vaikka ajateltu, että jokin osajoukko siellä sitten kaatuukin. No, tiedostojen varastoinnissa sitten
sanoin, että käytetään sitä Azuren Blob Storagea. Ja niitä voi sitten olla siellä mielinmäärin. Ja sitten vain tehtiin sinne tämmöinen abstraktio, että on tämmöinen storage pool, jossa on sitten yksi tai useampi Blob Storage kanta. Sitten tiedostonsiirto tosiaan lähtee sieltä gatewaystä suoraan, mutta siinä pitää sitten huomioida tämä tietoturva-asia. Eli me halutaan niitä Azuren Storage Account-tunnuksia ja salasanoja levittää sinne klienteille, koska jos joku ne sieppaa, niin se pääsee sitten tekemään ihan mitä vaan siellä Azuren Blob Storageissa. Eli siinä kannattaa sitten käyttää ja muissa vastaavissa tilanteissa näitä Shared Access Signatureja. Eli tämä ihan hyödyllinen venkki, että jos tekee vaikka Windows Mobile, Windows Phone-sovellusta, joka haluaa Azure Storagesta jotain dataa tai lähettää sinne, niin me voidaan näillä Shared Access Signatureilla lähettää semmoinen väliaikainen kirjoitus tai lukuoikeus sinne konteineriin tai blobiin, jota me halutaan käsitellä, ja sitten se expiroituu, kun ei ole enää käyttöä. Ja tässä on sama tilanne, eli me ei klientissa haluta antaa mitään admin-oikeuksia sinne Azure Storageen, vaan me tehdään väliaikainen Shared Access Signature ja sitten välitetään se gatewaylle, joka sitten siirtää sen tiedoston paikallisesti. Eli tässä on nyt vaan esimerkin vuoksi nopeasti toi koodi, että mitä se signature luodaan, eli se on hyvin helppo. Eli palvelin päässä me toki tarvitaan nämä avaimet, että me voidaan luoda se signature. Ja sitten määritellään se policy, että onko sinne kirjoitus, luku, listaus, deletointioikeudet ja niin edespäin. Ja lopputuloksena sitten syntyy tuommoinen epämääräinen merkki, joka ehkä näkyy tuolla alareunassa. Mutta pointti on se, että tuo merkki on, me voidaan turvallisesti välittää sitten sille asiakassovellukselle, koska se pääsee vain sitten siihen valittuun blobiin kiinni. Eli asiakassovelluksessa sitten koodi näyttää vasta tämän tyyliseltä, eli siellä Cloud Blob -klientissa sitten voidaan antaa storage accountin siellä nämä SAS-kredentiaalit ja sitten päästä kiinni siihen blobiin, jolle palvelimella annettiin sitten erikseen oikeudet. Sitten vähän tämmöistä suorituskykyasiaa, eli kun tiedostoja sieltää sinne Blob Storageen, niin sielläkin on näitä throttlaus-rajoituksia ja yksi tapa on sitten siirtää blokki kerrallaan rinnakkaisissa säikeissä, jolloin saadaan vähän sitä nopeutta mukaan. Mutta sitten pitää huomioida, että jokainen näistä blokeista on sitten oma transaktionsa ja sitten näkyy myös kustannuksissa, mutta ne ovat aika pieniä ne transaktiokulut muutenkin, että se ei välttämättä ole sitten se kriteeri. No, tässä oli sitten vähän sitä logiikkaa ja näistä osoitteista. Eli toi ServiceBusin nimiavaruusmalli mahdollistaa sitten aika joustavat osoitteen muodostukset. Ja tässä on vähän tätä logiikkaa, mitä itse käytti. Eli siellä sitten annetaan se keskuspalvelimen osoite, jolla on aina vakiomuotoinen. Eli ainoastaan tuo Realmin tunniste vaihtuu, eli vaikka tuotanto tai testi tai jokin vastaava. Ja se on tämmöinen keskitetty endpointti, eli me ei tarvitse tietää, missä se palvelu sijaitsee, että mikä on sen palvelimen domaini tai IP-osoite ja portti ja niin edespäin, vaan tämä ServiceBus huolehtii sitten siitä, että se ohjautuu sinne oikeaan kohteeseen. Ja näissä ServiceBusin relay-palveluissa on myös se etu, että jos on vaikka palomuurin sisällä hosti ja klientti on toisen palomuurin ja natin ja muun takana, niin silti tämä osaa tehdä sen reitityksen niiden kahden välillä, vaikka suoran linkin, jos mahdollista. Eli molemmat klientit tai osapuolet vain kysyy sieltä ServiceBusilta, että mistä tämä toinen osapuoli löytyy, ja sitten se kertoo sen reitin sinne. Aika fiksu systeemi siinä mielessä. Ja tässä on sitten yksi esimerkki kuva, että miten näitä nimenvaruuksia voi sitten lähteä, eli tuolla oli se juuritaso. Ja sinne voi sitten rakentaa ihan itse semmoisen oman hierarkian kuin haluaa ja määritellä eri käyttöoikeuksia myös näihin hierarkian eri tasoille. No, sitten tästä skaalatuuteen palaten vielä.
Eli kun meillä on sitten näitä useita eri zoneja ja käyttäjiä, ja jokainen käyttäjä voi olla eri zonessa tai ainakin joukoittain, niin tässä on vähän sitä logiikkaa, että millä me sitten ohjataan se sinne oikein sen paikkaan. Eli kirjautuessa me saadaan tietoa, että mikä on tämän käyttäjän oletus zone, ja sitten jatkossa pyynnöt ohjataan sitten sinne. Jos käyttäjällä on dataa useammassa zonessa, niin me saadaan listaus siitä, että näillä kolmella zonella on nyt käyttäjän dataa, että jos me haetaan listauksella kaikki, niin se sitten kysyy niistä vuorotellen ja yhdistää ne sitten täällä klienttirajapinnassa. Se, mitä me sitten ohjataan käyttäjät mihinkin zoneen, niin siihen voidaan sitten luoda eri sääntöjä. Ja tässä nyt on sitten vähän sitä ajatusta, että meillä tuolla keskuspalvelimella voi olla jokin logiikka, joka sitten ohjaa näitä valintoja. Eli otetaan tuosta alusta vaikka toi Derpina, joka haluaisi sitten päästä tähän systeemiin, ja kirjautuessa me saadaan sieltä Extranetista tai muusta tietoa, että se on testaaja, ja ohjataan se sitten sinne omaan rooliin zoneensa, joka voidaan sitten nimetä, että se on vaikka Twilight Zone, koska testaajat löytää kaikkia mystisiä bugeja ja virheitä, joita ei siellä koskaan ollut olemassakaan. Jos otetaan toinen esimerkki, meillä olisi täällä tämä Derp vaikka, ja se menee vastaavasti sinne kirjautumaan. Huomataan, että se on koodaaja, ja valitaan sille sitten sopiva zone. Koska se on nyt tietty kaveri, niin se voi sitten olla vaikka friend zone. No, nyt tämmöistä valintakriteereitä vain. Mutta käytännössä se voisi olla sitten vaikka maakoodin perusteella, että tämä on Euroopasta ja ohjataan tämä sitten Euroopan zoneen tai Yhdysvalloista, niin tämä menee Pohjois-Amerikan palvelimella pyörivään datakeskukseen ja niin edespäin. Ja jotain tuollaisia valintakriteereitä. No, sitten kun on tämmöinen isompi ympäristö, niin siinä on tietenkin monitorointi tärkeä asia. Eli on tärkeää pystyä seuraamaan tuota palvelua, että jos tulee vikatilanteita tai halutaan nähdä, että skaalautuuko se riittävästi, niin siinä on parempi olla hyvät työkalut. Ensinnäkään itse haluaisi sitten olla se, joka vastaa puhelimeen, että nyt tuolla Aasian yksi palvelija on kumossa, että voitko tulla katsomaan. Sitten käy läpi ne kaikki 5 instanssia ja niiden eventlogit ja katsoa, että mikä täällä nyt meni pieleen. Ja sitten siinä meneekin sitten loppuyö ja näin edespäin. Eli siksi oli tärkeää miettiä heti alussa, että tämmöiset asiat otetaan huomioon. Eli sinne Realmiin tulisi sitten sen keskuspalvelimen rinnalle monitorointipalvelu, joka sitten aggregoi sitä dataa sieltä kaikista zoneista ja kokonaisuudesta ja katsoo, että alkaako tietokannat täyttymään tai datavarastot ja muut olemaan tukossa. Ja tässä on sitten jotain hahmotelmia, että miltä se operaattorin liittymä voisi esimerkiksi näyttää. Eli siellä värikoodilla sitten ilmaistaan, että mikä on se kulloisenkin zonen tila, että vihreä tarkoittaa, että ei mitään hälyttävää, eli ei ole yli- tai alikapasiteettia siellä palvelulla, eli me voidaan myös vähentää sitä palvelin kapasiteettia, jos nähdään, että siellä on sitä liikaa. Tai jos siellä on sitten jotain virhekoodia liikaa, niin sitten voidaan tuosta klikata ja mennä tarkemmin katsomaan, että mitä sieltä tarkemmin löytyy. Ja sieltä voisi sitten katsoa jostain muusta, että mikä on nyt tämä kuormitusaste ja mikä on talonnuskapasiteetti. Eli tämä olisi sitten jotain KPI-tyylistä arvoa, jossa me katsotaan, että mikä on CPU-kuorma ja muistinkäyttö ja niin edespäin. Ja sitten sen mukaan ehkä vasteaikaa voidaan mitata siellä ja katsoa, että ollaanko me tyydyttävällä tasolla. Tavoite on se, että ei tarvitse olla kovin tekninen henkilö, että nähdään, että missä tilassa tämä palvelu on. Ja tuolta voisi sitten jollain vivulla väätä, että lisätään vaikka 5 instanssia lisää, jos on kova kuorma tulossa. Sitten kun kehittää, kun lähtee Azure-sovelluksia tekemään, niin kannattaa yleensä tehdä jokin yhteinen Windows Live ID-tunnus, että ei mennä sillä jollain omalla Live ID-tunnuksella rekisteröitymään ja luomaan sitä tilausta, koska sitten huomataankin, että joku toinenkin tiimikaveri tarvitsee niitä tunnuksia ja sitten hän pääsee omiin hotmaileihin sun muuta, mikä ei välttämättä toivottavaa. Eli kannattaa luoda semmoinen oma tunnus tiimillä,
ja jakaa se sitten kaikkien kesken. Eli vaikka siellä on näitä GoArmin tukia sun muita, niin ainakin joskus siellä on ollut rajoituksia, että ei pysty esimerkiksi tietokantaa luomaan siellä ilman pääadminin oikeuksia. Eli se rajoittaa aika paljon sitä, että miten tehokkaasti se tiimi voi työskennellä. Ja sitten samoin tuotantoympäristössä kannattaa olla ihan oma Azure-tilaus ja mahdollisesti testissäkin. Tuossa olette huomanneet, että Azuressa nämä Go-tat, eli siellä on rajoitettu, että kuinka paljon näitä koreja ja hostattuja palveluita voi olla käytössä ja storage-accountteja, niin nämä on siellä vaan sen vuoksi, että joku vahingossa ylitä niitä liikaa, että luottokortti suunnilleen kestää sen tilanteen, että on laitettu kaikki käyttöön, mutta ei ole sitten niitä sieltä deletoitu. Mutta kun tuotantoon mennään, niin sitten pitää Microsoftilta pyytää, että ne poistaa nämä rajoitukset, niin voidaan lisätä sinne niitä palvelimia vaikka satoja, jos tarvii. No, tietenkin sitten näitä omia mielipiteitä. Mielestäni aika hyvin se David Chappell tiivisti siinä keynoteissaan, että mitkä ovat sitten näitä hyviä ja huonoja puolia. Omasta mielestäni just ennen kaikkea se elastisuus, eli voidaan aloittaa pienellä ja sitten tarvittaessa kasvattaa nopeasti, ja jos sitten taas on ylikapasiteetteja, niin me voidaan taas vähentää sitä, eli ei tarvitse palvelinkeskusta rakentaa ja sitten kasvattaa lineaarisesti ja miettiä, että onko siitä sitten kaikki tehot käytössä. Ympäristöt saa pystyyn, eli heti kun oltiin valmiita aloittamaan Azure-testit ja muut, niin pystyttiin luomaan sinne virtuaalikoneita ja instansseja ja muita, eikä tarvitse odottaa sitten muuten niin tehokkaalta IT:ltä, että koska sitten saa nämä omat virtuaalikoneet ja niiden verkot ja kaikki muut kuntoon, vaan käytännössä se on vain konfigurointi, että me saadaan se oma ympäristö, tuotanto ja testi ja muissa ympäristöissä ilman muiden apua. Ja ylläpito on siten myös helppoa, koska ei tarvitse sitten miettiä näitä verkon asetuksia ja päivityksiä ja kaikkea muita. Eli vain tehdään se sovellus ja data ja laitetaan se sinne Azureen. Azureissa on myös paljon tämmöisiä palveluita, erityisesti Service Bus, mitä ei löydy sitten näistä muista ympäristöistä. Mikä ei tietenkään estä sitä, että hostaa kaikki palvelimet Amazonissa ja sitten käyttää Service Bus ja load balancingin toteutukseen. Se on ihan mahdollinen ratkaisu kyllä, mutta siinä voi sitten tulla jotain datasiirtokustannuksia tai muita enemmän. Ja siellä sitten toki Amazonissa joutuisi esimerkiksi ylläpitämään ne palvelimet siinä kaiken päällä. Alin kohta voi olla sitten vähän yllättävää joillekin, että monesti tulee kommentteja, että Azure on kallis. Mutta silloin ehkä katsotaan yleensä niitä pienempiä sovelluksia, että tehdään jokin pieni web-saitti ja sille tietokanta ja laitetaan se, niin monesti löytyy halvempia hosteja tai muita ratkaisuja. Mutta sitten kun puhutaan vähän isommista järjestelmistä, että sanotaan, että meillä tyypillinen ympäristö voisi maksaa semmoinen 50 000 tai 100 000 euroa vuodessa, niin sillä hinnalla ehkä voisi palkata pari kolme osaavaa IT-osaajaa, jotka pitäisi vastaavaa palvelua pystyssä, jos meillä olisi oma ympäristö. Siihen päälle sitten tietenkin kaikki palvelin ja lisenssi ja muut kulut, mitä siihen tarvii, niin nekin kannattaa sitten aina huomioida. Eli nopeasti sitten voidaan päästä paljon pienempiin kustannuksiin loppujen lopuksi. Ja nyt muuten tänä aamuna tuli Windows Azurelta myös mailia, että taas hinnat ovat vähän laskeneet, eli Azure Storagein hinta esimerkiksi tippui 10% sieltä 14 senttidollarista 0,125. Ja sitten myös pienimmän instanssin, eli Extra Smallin hinta puolittui, eli se on nyt 2 dollarisenttiä tunnilta, eli noin 15 dollarilla kuussa saa sitten ihan pienintä mahdollista web-serveriä esimerkiksi siellä pyöritettyä. Samoin ne tietokantojen hinnat tippu hiljattain, eli se 100 megan kanta maksimikoossa on nyt se 5 tai 4 euron kiinteä kustannus, eli aika halvalla pääsee ihan pienelläkin sovelluksella nykyään liikkeelle. Ja tässä oli nyt tarkoitus tämmöisen oikean elämän esimerkkinä näyttää, että miten sitä Azurea ollaan hyödynnetty. Eli
Ja pelkästään se, että voidaan tehdä sinne yksi massiivinen systeemi, jota ylläpidetään, vaan voidaan tehdä monta pienempää ympäristöä. Edelleen kuitenkin samalla vaivattomuudella voidaan niitä virtuaalikoneita ja muita ympäristöä ylläpitää. Ja sitten se malli ratkaisi myös näitä muita isompia elinkaariongelmia, jotka sitten siellä varmasti tulevaisuudessa tulee ennen pitkään vastaan, koska integraatio ja muut ovat sitten haasteellisia. Ja monitorointi sitten sekä asiakastyytyväisyyden että oman mielenrauhan sijaan on myös hyvin suositeltavaa. Ja siinä sitten taisivat pitkältikin olla. Tuo kerrassa on hyviä tämmöisiä messaging patterneja, niin siksi se oli lisätty tuo. Mutta olisiko sitten mitään kysymyksiä? Ja voi olla ihan mitä vaan Azureen tai tähän ratkaisuun liittyvää toki. Joo, siellä on yksi. Joo, mä oon kahdelta eri puhuja saanut vähän ristiriitaisitietoa tuosta hinnoittelusta, eli se komputehinta, niin juokseeko se perutulta, jos se stoppaa ne palveluiden roolit sieltä? Jos mulla on sanonut, että se juoksee deploymentista asti, niin joku toinen, jos se on alhaalla, niin ei ne pois. No, maksuja menee, jos se on stopattu, koska pitää ajatella, että se varaa silti sen virtuaalikoneen sieltä palvelinkeskuksesta, kun se on laitettu stopille. Eli se pitää deletoida, jos ei halua, että sieltä Azure vie niitä kustannuksia. Se on aika usein semmoinen, mitä tulee jossain koulutuksessa ja muita vasta, että ihmiset on laittaneet sinne jonkun testisovelluksen ja sitten vain stopanneet ja sitten yllättyneet, kun tuleekin lasku siitä, että vaikka se ei ole ollut käytössä. Eli aina pitää deletoida sitten ne instanssit sieltä Azuresta, jos ei halua, että niistä tulee mitään kustannuksia. No, muita? No. Voisi vielä, tässä on vielä vähän aikaa, niin voi vielä katsoa, jos on verkon saisi, niin pystyy sitten ehkä tämän. Se ei vaan nyt löydä tuolta mitään. Mutta nyt sieltä näkyisi. Voisi katsoa vielä ton. Eli nyt olen täällä messukeskuksessa. En tiedä mitään näistä verkkoasetuksista, mutta tästä nyt nähdään, että se sai avattua ton yhteyden tuonne serviselle. Ja nyt pystyn käynnistämään useita muitakin server-klientteja tai server-instansseja sinne. Ja näitä voisi ajatella, että nämä ovat niin kuin worker-rollen instanssit, joita on siellä rinnakkain. Joita voi nyt olla se maksimissaan 25 kappaletta. Sitten mulla on täällä tämmöinen valmis klientti, joka yhdistää tuonne samaan osoitteeseen. Ja nyt kun tänne kirjoittaa ihan mitä vaan, niin sitten se menee randomisti jollekin noista palvelimista ja palauttaa sieltä sitten sen, mitä sinne kirjoitettiinkin. Eli siinä ei ole mitään round-robin algoritmia tai muutakaan, vaan idea on vain se, että se sattumanvaraisesti ottaa sieltä jonkun. Sitten mielenkiintoisena yksityiskohtana on, että nämä on konfiguroitu listaamaan itsensä tuonne osoitteeseen, eli tuolla on nyt tuo sama osoite, mihin sen endpointin avasin, niin sieltä pääsee katsomaan service registry, eli täällä on tämmöinen atom feed XML-muodossa, mistä voi listata kaikki nämä serviset, mitkä on niitä julkistanut, että jos haluaa kehittää jonkun dynaamisen discovery-menetelmän, niin sitten tätä pystyy sieltä hyödyntämään, mutta jos ei lisää siihen service hostin tätä behavioria, niin nämä eivät tule julkisesti, vaan nämä ovat ihan privaatteja osoitteita. Mutta tuolta näkyy nämä äskeiset instanssit vielä. Joo. Mutta siinä oli nyt se, mitä halusin sanoa. Ja jos ei nyt enää vielä muita kysymyksiä tullut, niin kiitos kaikille ja Twitterillä ja muilla sitten tavoittaa jatkossa. Ja laitan sitten tuonne saitille tämän esityksen, että voitte sen sieltä siirtää. Tiin.